Tässä on tämän päivän ensimmäiset MM-mitalit. Kolme erilaista ammatilla tällä hetkellä. Keväällä tulee, ennen kesää tulee vielä neljäs pitkä soittaja. Ja sitten 128, Matti Nykänen, Finland. Terentjevin pisteet 197,2 ovat johtopisteet. Metriä. Hyvä Matti! Hei! Hyvä! Matti, onneksi olkoon maailmanmestaruudesta. Kiitos, kiitos. Miltä tuntuu? Ihan hyvältä. Loistavia hyppyjä tänä päivänä. No, täytyy sanoa, että... No joo, kyllä. No tota, miten syljitään nyt maailmanmestaruutta pitkän tauon jälkeen? No mä en vaan omituinen olo. Joo, näitä syvää kisamakkara. Makkarat syvää. Siinä on Matti, juuri... mitkä on seuraavat kisat? No on nämä kisat. Kyllä tulee tuhoisella tiiret.